Kerran nyt Lego-Citystä. Oho, täällähän onkin kai mennyt rakennusmiehet jo mennyt kauppaan ostoksille ja helikopterikin on siellä päällä. Vaikka en kyllä yleensä ole nähnyt helikoptereita kattojen päällä. Ja oho, onpa siinä hieno rekka-auto, joka on tulossa lakaisemaan kohta kaikkia katuja. Ja oho, onpas täällä hienoja poliisiautojakin. Kyllä. No niin. Joo, ja justiinsa käynyt pesussa. Oho, siellähän onkin poliisimies tulossa ruokkimaan koiria. Mutta ne vaan pissii tuolla tolpan juurella. Oho, täällähän onkin roistot varastaneet pankkiautomaatin, mitenkä ihmeessä. Ai. Ei kyllä hyvä. Oho, täällähän onkin baarimiehet. Oho, poliisi kaatunut pyörän kanssa. Ei kyllä hyvä. Ei. Ja siellä on poliisit 01 ja 02 parkissa ja sitten siellä on vielä ja noin poliisimoottoripyöriä ja poliisimönkiä parkissa. Ja rekka-autokin tilassa. Aikamoinen tila. Ja sitten siinä on kuormurikin. Siis tuo dumpperikin jo lähdössä valmiina. Se on jo ihan valmiina siis tuonne kaivokselle. Ja avaruusautokin on parkissa. Aika hyvä, että kun se on parkissa, se pääsee nopeammin lähtemään kuin jostain pusikosta. Ja sitten on rosvo tuossa sellin päällä. Ja avaruusraketti valmiina lähtemään. Ja sitten täällä on Lego Cityn kaivosrekka jo ajamassa sinne kaivokselle, minne tuo dumpperi on menossa. Ja sitten siellä on moottoripyöräkin tuon rosvon auton perässä. Ja siinähän on palokunta ja tietsikka. Palava puu. Ja siinä olikin Lego Cityn kierros ja vielä näytetään koko Lego City, mitä me kuvasimme. Lego City on mahtava paikka. Kiitos ja näkemiin.